Mitä tää peli tekee? Mä en ymmärrä, tässä on joku mitä mä en ymmärrä. Siis nyt on jotain, mitä tässä lukee. No fire arms behind this point. Mä ammuin täällä tunnelissa, niin kaikki räjähti. Okei, ne ei saa ampua noihin. Fuck. Jos noihin ampuu, niin räjähtää. Okei. Mä ymmärsin sillä, että tuolla ei saa ampua, täällä ei saa silloin ampua ollenkaan. Mutta ilmeisesti täällä saa ampua. Viimeksi noilla tota, ei ollut aseita meidän, ne käytti tota mele, tai oli niillä meleaseet. Mutta ei tämmösiä, no. Voi perhana. Mistä vitusta? I feel better already. I'm not gonna find more of that good stuff. Didn't you just save? Vähän huolestuttaa. Are you saving again? Tää on pakko. Paikka on vaarallinen ja täällä on räjähteitä. Kyllä niille meleaseita nyt on. Ne on ne, mitä ne käytti silloin. I don't know what this is, but I'm sure it'll make a nice fireball. Mä en oo näitä käyttänyt kertaakaan. I'll deliver to Interactive as soon as I get out of here. Mä otin nää, mutta en mä näitä käyttänyt mihinkään. Mä uskotan käyttää. Ok. Didn't you just save? Jännää. Okay, either my head wound is kicking in or some game designer was smoking crack. Täällä piti mennä tänne. Varmuuden vuoksi tallensa. Ei siellä mitään täällä ollut. That stuff really works. Ah, tässä on aika kestäviä. Tuommoista kai en oo huomannut ennen. Okei, nyt kuoli siis. Aa, siellä selvä. Loppuu palaukset kohta. My grandmother can beat the game if she saved as much as you do. On täällä taas. Voisi tällä kertaa mennä yläkertaan. Täytyy varoittaa, että mä otan toista asetta. Saattaa räjähtää vähän. Vittu! Jaani tuli täällä. Sori, moi. Pitää mennä. I gotta find more of that good stuff.
kuitenkin. Pitki. Ja nyt ihmiselle nyt kuitenkin. Niitä muuten vähän huono. Tää on ihan varmasti. On hyvä niin kauan kuin se toimii. Se toimii jotenkin. Tapasa kullakin. Vittu, mä en pääse tuon pöydän taakse piiloon, mun piti mennä sinne. Noita mulla on ihan tarpeeksi varmaan. This can't be good for me, but I feel great. Eikö sä kuollu vieläkään? Tuo eri ukko varmaan. Sniperi olis pitänyt olla. Niin se siinä koukku mahtui mennä. Tässä vähän jännittää jo. Mahtavaa. Siis kuoleks se? Ei voinut kuolla. Ainakin yksi kuoli. Tää ei ole hauskaa. Mä oon aivan varma, että mä näen yhden sinkoukun. That stuff really works. Don't crowd, there's plenty for everyone. Voi vittu, tuli ihan pieni. No onneksi tuolla on ihan attia. Ihan tarpeeksi. That stuff really works. Perhana, mä haluan tuon aseen. No en saa sitten ammuksia tähän, olisin saanut vaan, mutta kyllä se täytyy päästä tuolla liivit. Tuosta pääsee. Ei tonne pääse kyllä millään. Oh fuck, tonne pääsee kyllä ihan varmasti. Pääsee, minä hyppäsin vaan ohi. Ei vittu. Pakko sinne on päästä. Miten on muuten tuo aseen tuolta saa? Voi vittu. Mä hyppisin jotenkin näitten laatikoitten päältä sinne. Tätä ei voi siirtää tätä paskaa. Siirtyykö tää? Ei. Haistappa. Mitä jos mä en mene kyykkyyn? Haista paska, ei sitten. Ei oo pakko. Tai olis vähän niinku. Ammukset alkaa loppumaan. Tärkeimmästä aseesta eli granaatinheittimestä. My grandmother could be the game if she saved as much as you do. Mistä totta puhutaan? Luultavasti. Miks tää paska lopuu jo?
Okei, tää on tää jännä paikka, täällä on zombeja nyt, mä en tiedä mitä mä teen. Mä tiedän, mä ammun noin sotilaat, koska ne on vihollisia mulle edelleenkin. Ei vittu. Sinkomiehet ammutaan varmasti. Tässä piti mennä jonnekin. En vaan muista minne. Aika juosko palavana ainakaan. Tässä piti kai mennä tänne. Mikä lohkittu toi ääni. Someone's having a bad day today. Is it? Tänne kai piti mennä. Hello. I feel like shit. Fuck. Ase olis saa päästä turvallisemmin perille. Aseen kanssa, siis ei melee aseen kanssa. Brain hurting. Ow, stupid head wound. Fuck. I don't like this. I gotta stop smoking this crap. What's the sound? No, what's that noise? Yes, but you're busted right here. I gotta find more of that good stuff. Onneksi sentään vahingoittaa itsellekin. Paskakasa. Tässä lampi. I gotta find more of that good stuff. This can't be good for me, but I feel great. I know what you're thinking, but the funny thing is, I don't even like video games. Oh, I mean, it's mitä vittua. Zombi. Anta olla. Ei tuntunut kuolevan, joten antaa olla. Yes, you are. I feel better already. I feel better already. Hyvä. Mihin täälläkin piti mennä? Ollaan alussa. Vittu toi on kestävä. Tästä syystä käytämme baseball-mailaa, ei saatana. What? Mikäs ton lukon tarina?
Toi mikä se iso tuli ylhäällä? Täällä laatikon päällä. Pääsi. For real. Näin, pääseekö vähän pitää. Tässä ei tarvitse tulla samaa. Okei, eli se oli oikeesti joku. Mielenkiintoista. My brothers, we are being oppressed by the man and his zombies. Yeah! Why do you think he can hold us down and suppress our constitutional rights? Sing it, brother! Our right to freely express our views by openly hating and destroying all that we dislike. What he said! Fight, my brothers! Hallelujah! Destroy the infidels and zombies for Allah and the First Amendment! Do it for the children! Holy shit. It's the apocalypse. Again. This could make it a little tricky to get to interactive. Okay, mitä mä tein? Mitä mä tapoin mennä viimeksi? Eikin näin, koska ne ampuu mua. My president is Chuck Heston. Here's your rebate, you damn dirty apes. Se niistä liiveistä. Okei, mä yhden voin käyttää. Tässä vaiheessa peliä. This can't be good for me. Didn't you just save? Your mama. No, ei tuhat aika näihin. Mennään sinne mihin pitääkin. Ei se kyllä tämä paikka ollut. Juu, ei. Tänne sitten. Joo, tänne varmaan piti mennä.